Mobiilivideo, digitaalinen osaamismerkki, käsittelee luonnollisesti mobiililaitteella tehtyjä opetukseen tai ohjaukseen tarkoitettuja videoita. Ja eikö niin, Kati, että vihreä väri vähän vinkkaa, että se tuonne resurssin tuotantoon liittyy, mutta yhtä lailla opetukseen ja oppimiseenkin, eli mihin ikinä sitä videota nyt sitten päädytään käyttämään, niin siihen se liittyy useampakin paikkaan. Kyllä, ja itse suosittelisin, että näiden mobiilivideoiden tekemisen kanssa niin kannattaa pitää matalaa kynnystä siinä mielessä, että näähän ei edellytä mitään erityisen suurta teknistä osaamista, ei tosiaankaan tarvitse olla jotakin huippulaitteita tai arvokkaita tai jotain tämmöisiä, vaan ihan jokaiselta meistä löytyy kännykkä, jolla voi tehdä videon. Ja yleensä kännyköissä nykyään on jo sen verran hyvät kamerat ja hyvin toimivat, että niillä saa riittävän hyvälaatuista tavaraa sinne opetukseen. Ja se voi olla joko opettajan tai opiskelijan kumman vaan tekemiä, vaikka lyhyitä opetusklippejä tai osoittaa osaamista videoimalla tai muita vastaavia nopeitakin tilanteita. Juuri näin. Eli jos kynnys on riittävän matala ja käyttötarkoitus selvillä, niin jos nyt tarkoitus on vaikka osoittaa videolla osaamista, niin silloinhan se laatukriteeri on se, että pystyykö sen videon avulla tunnistamaan sen osaamisen. Tai jos se on vaikka opettajan tekemä video, jossa näytetään, miten joku tehdään, niin pystyykö sen videon avulla todellakin toimimaan halutulla tavalla. Että näyttääkö se riittävän tarkasti ja selkeästi sen taidon ja sen kohteen, mitä kuvassa on, kuuluuko ohjauksen ääni riittävän selkeästi. Ja jos siinä pitää olla selkeytettynä jotain tekstiä, niin näkyykö teksti riittävän selkeästi. Eli ei todellakaan tavoitteena ole mikään Yleisradion tuottama laatu, vaan ihan semmoinen opetukselle riittävän selkeä ja riittävän hyvä laatu. Kyllä, ja vielä sanoisin, että käytön myötä niin taidot koko ajan kehittyy, eli suosittelen aloittamaan pienestä ja ihan varmasti, kun erilaisia mobiilivideoita on tehnyt, niin muutaman parin vuoden jälkeen huomaa, että ihan vahingossa sitä on jo melkein puoli ammattilainen. Ja mobiilivideon kanssa tietenkin tulee huomioida samat asiat, mitkä yleensäkin teknisessä tai digitaalisessa toimintakulttuurissa, että pitää huomioida, että saako tilanteessa videoida, ketä videolla näkyy, onko lupa julkaista video julkisesti vai miten sitä videota käytetään. Pitää aina varmistaa niiden henkilöiden kanssa, ketä on kuvattu, että miten sitä videota käytetään. Etenkin alaikäisten kanssa toimimiseen liittyy videoiden julkaisuun tietynlaisia rajoitteita, jotka on hyvä ennakoida.